Ja Pesisvirran autotallianalyysit kulkevat kuin evoluutio konsanaan. Mutta tässä vaiheessa emme puhu miesten superpesiksestä, mutta silti toteutetaan asiakaslupausta. Asiakaslupaus oli miesten superpesistä ja miesten ykköspesistä. Nyt otetaan kiinni miesten ykköspesikseen. Täällä ovat perinteiset spekuloijat, meikäläinen Vänskä Juho, Ronkaisen Altti Jussi ja vierailevana tähtenä Janne, saat esitellä itsesi. Kuuleekohan se Janne? Ei katso, sen tarvii esitellä. Anttila Janne, moro. Misäpä Janne vaikuttaa ja mitä touhuvat liittyen pesäpalloon? No just tulin tuossa, meillä loppuleiri, Simossa me ollaan nyt, tää on nyt ja meillä loppuleiri ja 3 hyvää päivää tuossa oltiin joukkueen kanssa. Treenattiin ja palaverattiin ja eilen käytiin vielä illalla tuossa talakoilemassakin 5-6 tuntia joukkueen kanssa, että saadaan levireissulle rahaa. Oikein. Leville, se on varmaan tiukkaa harjoittelua luvassa. Joo, mäkin vetoin. Joo, näin ajattelin. Okei, no mitäs AJ? Mitä ei kädessä, niin on rantauduttu takaisin kokonaan tänne omalle kämpille Kuopioon ja jatkettu harrastuksia joukkueen kanssa. Siinä pääsee. No niin. No minä kerron omalta osaltani tämän, minkä AJille jo kerroin. Tuossa pitää kohta poistua 20 sekunniksi, koska tänään on semmoista ruokaa. Ja taas kulinaristina laitettiin uuni päälle, kasleri 3 tuntia siellä hautumassa. Hyvä pottu siihen kylkeen, kermaviilidippi, kukkakaalit kaveriksi toimii, niin se pitää kohta ottamassa pois. Mutta nyt lähdetään ottamaan itse asiasta kiinni. Ensin käydään läpi, että minkälaisia joukkueita on miesten ykköspesiksissä ensi kaudella mukana. Miten se on ykköspesis muuttunut, minkälaisia ne joukkueet on, ja lopuksi jos tarkoitus, että päästäisiin myös ottaa vähän kiinni siitä, että mitähän tulee syksy pitämään sisällään, ketkä pelaa kovissa peleissä ja miten ne voimasuhteet menee, mutta sen pidemmittä puheitta, ei kun itse asiassa paha sivallus lähtee täältä ennen kuin lähdetään asiaan. Haapajärven pesäkiilat, Alavuuden peliveikot ja Kannuksen ura. Herran Jumala, jos ykkösdivaria pelataan, niin pitäisi minun mielestä netistä päästä näkemään, että ketä siellä pelaa. Nuo 3 joukkuetta ei ole edes pelaajia nettisivuilla. Niin nyt soo ja laittakaa pelaajat sinne nettisivuille. Olisi meillä asiantuntijoita, niin tiedätte kyllä. Mutta nyt asiaan. Alajärven Ankkurit, perinteikäs seura, pelasivat superpesistäkin pitkän pätkän tuossa joku vuosi takaperin. Mutta miltä näyttää Alajärven Ankkurit ensi kesänä? Meillä on sen sarjasta tippumisen jälkeen panostaneet niinku omiin junioreihin ja niinku nuorelta pohjalta lähteneet sitä tekemistä rakentamaan, niin heillä on aina semmoinen hyvinkin kilpailukykyinen, hyviä yksilöitä siellä joukkoissa, jotka sinne keskikastiin ehkä yläpuolelle sitten runkosarjassa aina keikkuvat ja viimeiseen asti taistelevat siitä pudotuspelipaikasta, mutta siinä se on ehkä se heidän taso tällä hetkellä oman näkemyksen mukaan. Okei, Janne. Joo, Alajärvi, niin kuin AJ sanoi tuossa, että nuoria kavereita eteenpäin menejä. Että sanotaan näin, että nopea joukkue. Sitten siinä Ylisissala ja Pennari siinä sitten niin kuin tavallaan semmoisia johtavia haamoja ja tai pelaajia ja miten Keltikangas joko saisi terveen kauan alle. Että. Mutta samalla linjalla kuin AJ:n kanssa, että tietenkin nyt te vähän menettivät tuossa Viitasalo, kuka lyö juoksut ensi kaudella. Että se on aika paljon lyöntipuolelta pois. Ja Anton Peltomäen jalat lähti, että, mutta kyllä siellä nopeutta riittää siltikin. Että. Tietenkin uusi pelijohtaja Jaatinen siellä tuoko paljon uutta. Mielenkiintoinen joukkue, mutta jotenkin nyt sen pari kautta kun pelattu, niin vähän semmoinen ailahtelevaa, että
saavatko pietettyä tasaisena sen pelaamisen. Aika paljon siitä kiinni, mutta varmastikin siellä tappelevat siitä neljän sakkiin pääsystä ja tappelevatkin. No jos eivät pääse neljän sakkiin, niin mistä se jää kiinni? Mitkä on ne kompastuskohdat siellä? Se on ainakin just niin kuin Janne sanoi, niin se ailahtelevaisuus, että saattavat pelata niin kuin tosi hyvin. Viime vuonna esimerkiksi meitä vastaan, niin tosi kovia oli ne väännöt ja sitten saattaa ihan ihme pistemenetyksiä ja tappioita tulla niin kuin semmoisista rutiiniotteluista, mitkä heille pitäisi olla rutiinia, niin ei ole semmoista tasaisuutta ollut niin kuin viime vuosina siinä tekemisessä. Okei. Onko Alajärvestä semmoista niin kuin selkeitä nostoja tai tuleeko vielä meille jotain? No siellä tämä Ylisissälä just ja niin, Ylisissälä ja Penninkangas niin voisivat kyllä pelata korkeammallakin sarjatasolla joissain joukkueissa, että jos jotakin siitä joukkueesta on mainittava. Okei. No, aina saa palata näihin joukkueisiin, mutta mennään listaa eteenpäin. Sitten yksi näistä kolmesta, joka sai minulta kovaa noottia siitä, että ei ollut pelaajia nettisivuilla. Allekirjoittanut, ei ole hirveätä niin kuin näkemystä, että nyt ihan vaan kyselen teiltä, että minkälainen joukkue on Alavuuden peliveikot? Meillä on muuten Vänskä Instagramiin tiputeltu yksitellen niitä pelaajasoppareita. Okei, hyvä. Hyvä, some on hyvästä. Aloittaako Janne käymään läpi, että minkälainen on Alavuuden peliveikot? No Alavuodellakin kävi vähän sillä lailla, tai iso muutos, että Sinkkosen OP meni sinne pelinjohtajaksi. Ja tuo varmasti, mitä Olli-Pekan tiedän, niin uskaltaa pelata aika rohkeaa ja vähän sen semmoista räiskyvää pesäpallota paljon lyövät reunoille, jos ei mies ole muuttunut joukkueesta sitten. Aika paljon kotiutuspuolelta lähti, Toivola, Mahalamäki, Riikilä. Niin siellä kans vähän, että kuka siellä lyö juoksut. Sitten mikä on sitten niin paljon kysymysmerkkejä Alavuoren kohdalla on sitten se, että kun niillä on Vimpelin kanssa varmi, että tuleeko sieltä yksi vai tuleeko sieltä neljä. Ja, että mielenkiinnolla kyllä odottelee heidänkin tapaamista, että missä mennään. Että kovasti ainakin mitä huhu puhuu, niin jopa Viita Kalle on reenannut lujaa, niin että terveisiä Kallelle. Niin mielenkiinnolla kyllä odotan. Me nyt helmikuun alussa pelataan jo niitä vastaan. Niin näkee vähän, missä alavusti mennään. Eli siis onko näin, että ne, ketkä ei mahu pelaa Vimpelissä, niin ne on lähtökohtaisesti kaikki Alavuudella? No, näin kai ne on varmihan ne on tehnyt, että tietenkin riippuu, että ottaako Alavus sitten kaikki, että kyllähän siellä aika kova nippu pelaa ja Vimpeliltäkin vappautuu aina, mutta se on heidän asia ja he pyörittävät se, miten parhaaksi näkevät. Mahdollisesti siellä aika koviakin nimiä sitten pelaa. Okei, selvä. Toki sitten... Oota, mä vielä nakkaan tuohon tuo Alavuen, että kun se on se monttu, niin se on hankala paikka pelata. Että aika paljon varmaan siitäkin riippuu, että miten ne kotona käärivät pisteet. No Vaajilla, minkälaisia näkemyksiä tästä kyseisestä joukkueesta? No ei oo. Lisättäviä muuta. Sinkkonen on tosissaan aikamoinen persona ja uskaltaa varmasti pelata räiskyvästi ja niin kuin sanottiin, niin paljon lähti kotiutusvoimaa pois ja ei ole oikeastaan. Veikkaisin, että heidän sarjasijoitus on, vaikkakin on Vimpelin kanssa paremmin, niin heikompi kuin viime kaudella. Okei. Oliko tämä Toivola, mistä puhuitte, tämä lukkarismies? Kyllä. Joo, meni alaa. Oskari Mäkelä kai siellä syöttää nyt.
Muistan kyllä omilta juniorivuosilta aivan pöljän korkein tolpan. En tiedä, onko vielä tänä päivänä tämä repertuarissa, mutta niin kuin junnuissa kyllä erottui 94-ikäluokan lukkareista aivan hävyttömällä tolppasyötöllä. No aika pitkälle ihan Juho sillä, ei Juho, kun Antti, niin aika pitkälle se pelaa sen tolpan kautta, että sillä on hyvä tolppa ja nyt se meni Alajärvelle, että siellä vielä tuohon pitää lisätä siihen Alajärven hommaan, että sielläkin on mielenkiintoinen, että kumpi siellä syöttää Alana vai Toivolassa. No niin. Eli nämä liittyvät tuota kautta vähän yhteen. No miten sitten mennään Haaperven pesäkiiloihin? Tästä on kuullut paljon tarinoita muun Ronkaisen ja Wahlsteinin ja Niemeen ja kumppaneiden kertomana, että oli ne hurjia aikoja, mutta minkälaisia aikoja odotatte Haaperven pesäkiiloille tulevaisuutta ajatellen? Aji, ennen kuin alat käymään, niin pitääkö huhu paikkansa, että se hotellihan sai 3 vuotta lisää jatkoaika, kun te kävitte siellä niin paljon? Kyllä mä uskon, että se on voinut avittaa sitä asiaa. Kyllä tuli myöskin Kiepissä käytyä. No niin, pesäpallo voi hyvin, niin Kieppi voi selvästi hyvin ensi vuonna, mutta miten se pesäpallo voi? Haapajärvihan on vähän mielenkiintoinen kans sillä, että mä viime kesänä kävin kattoo, kun ne pelasivat Muhosta vastaan, niin kävin kattoo, niin sieltä vanha sotaratsu Hiltunen Japi siellä pelaa, ja mutta nuoria jätkiähän siinä on, että ovat tehneet semmoilla, että lähtevät aika lailla omilla junnuilla, ja Saarasen Konsta sieltä siirtyi meille, ja sitten paljonhan niilläkin riippuu nyt, että kun käsittääkseni Sotkamon kanssa jonkunnäköinen yhteistyö tulos, että ketään sieltä tulee Sotkamosta, mutta en ainakaan ennakkokaavailussa tällä hetkellä laita Haapajärviä keskikasti yläpuolelle, että kovaa työ taistella uusia sarjapaikkoja. Eli sarja, onko kastissa sarjapaikan säilyttäjä Jannen vinkkelistä, niin kuin tavoitetasolla? No kiikun kaaku, siinä se. Tämä on niin hankala sillä lailla, niin kuin ennustaa, kun ei tiedä sitten, että montako sitä Sotkamosta menee ja ketään menee sinne, että kun ne on tehneet se jonkunnäköisen yhteistyösopimuksen, mutta tarvivat kyllä sieltä apuja, mikäli meidän on sarjissa pysyy. Siis, all right. Täällä on Vänskelle taas noottia, kun ei jossain vaan etsiä. Hapitsun Facebookissahan on täydellinen pelaajalista täällä. Niin, onko tässä nyt käynytkin niin, että meikäläinen on vaan niin vanha aikana, että mä kävin nettisivuja penkomassa, enkä tajunnut tätä modernia somemaailmaa ollenkaan. Niin, ja mä en viitti tästä tuon kommentoida, koska Vänskähän sanoi, että nettisivulta ei löydy joukkuetta. Näin on. Oikeassa olet. Kyllä. Niin. Mutta siis täällä, jos niinku jotain mainitsemisen arvoisia pelaajia, niin Aleksi Alanko on pelannut pitkään ykköspesistä. Pelasi meidän aikaa jo Haapajärvellä, kun viimeksi oltiin, sitten on Kannuksessa pelannut ja taisi pelata, pelasiko, ei kyllä Alajärvellä ehkä pelata, mutta joka tapauksessa. Ja just edellä mainittu Jari Hiltunen oli meillä huoltajana 2015 ja sitten kun loppui pelaa, niin tuli suoraan huoltopenkiltä pelaamaan. Ja ei muuta kuin ajo lähtö ja kakkossaamaan 120 ja pallokopparille ja juoksutaulu ja totesi vakaarille, että ei se tarvi olla kovaa, kun se on tarkka. Sitten täällä on tämä Joona Kinnunen, joka pelasi viime vuonna, oli jymysopimuspelaaja, joka on nyt Kossussa ilmeisesti, niin on merkattu kaksoisedustuspelaajaksi tänne Haapajärvelle. Joo, ja mielenkiintoinen nähdä sitten, miten se nuori lukkari, se Kyllönen, että ainakin silloin, kun näki sen Muhoksen pelin, niin korkeata tolppaa antaa, mutta se, että mutta onhan nuohan tekee nuo nuoret pojat Talavesakin ihmeitä, kun on into ja haluu treenata, niin saattaa tapahtua paljonkin asioita. Paljon vartijana on Kyllönen siinä lukkarina. Kyllä. Tämä on.
joku konkari vielä nostettava, niin Kaipätsi, ikinuori Kaipätsi heittää ihan hirmu kovasti paljon. Tähän olisin tullut, että onko Pätsi kokoonpanossa. Mä en ole ikinä edes nähnyt Pätsiä, mä en tiedä mitä se näyttää, mutta mulla on tarkka mieli, kun mä kuullut paljon tarinoita kyllä. Kyllä. Se on aina, kun Haapajärvellä joku sarjajoukkue on, niin Pätsi siellä. Okei. Eli no onko siellä jotain yllätyksen paikkoja vai onko Haapajärvi todella todennäköisesti siellä niinku pohjakastin joukkueessa? Riippuu tietysti jymyjutuista vähän. Tiukkaa tulee olemaan. Joo. No niin, sittenpä hypätäänkin itselle rakkaaseen rukkipaikkakuntaan, vanha kunnon Hamina. Minä jotenkin näen Haminassa paljon hienoa, olisi hienoa, että siellä pesiskulttuuri kukoistaisi, mutta vähän tuommoista jojoiluahan tuo nyt on sarjatasojen välillä ollut, että miten se jojoilu tästä nyt sitten jatkuu vai jatkuuko? Siellä on tullut muutoksia paljon joukkueeseen. Hamina muuttuu oikeastaan tosi paljon, että tietenkin nämä vanhat tai ikihaminalaiset, siellä on Heme Heikkinen ja Lese Leskinen ja nämä siellä jatkaa, mutta sitten ehkä mä isompana pietän Tuuvaa pelinjohtoon, että varmaan tuo aika paljon uutta sinne ja ehkä jonkunnäköisen semmoisen määrätietoisemman tekemisen siihen. Ja valmennukseenhan sinne meni myös tämä Alajärven punttihirmu Peltomäki. Eikö mikään se on Peltomäki? Taitaa olla Peltomäki. Niillä on mielenkiintoinen kyllä paketti siellä, että sen mä tiedän Peltomäestä, että kovasti tykkää katsella videoita ja ottaa vastustajasta selvää. Ja varmaan tuo yksi vuosi Jyväskylässä myös antoi siihen lisää niin palasia. Mielenkiintoinen on kyllä tuo joukkuekin sitten, että paljon niitä, onko niitä kolme niitä Tahkon poikaa meni sinne ja sitten Paananen ja Vuorella ja ketä sinne menikin. Ehkä muutamalla hankinnalla tappelevat siellä kärkipaikassa, jossa ovat minun käsittääkseni mukaan jalakoja etsivät. Niin, no siis voi mennä aiheen seuraavaksi. Minä kun katson tätä pelaajalistaa, niin se, mitä minä pesäpallosta ja ykkösdivarista ymmärrän, niin en mä näe tässä missään nimessä superpesiksen nousia. En missään olosuhteessa. Voin olla toki väärässä. No en mäkään niin kuin nousia, mutta siis tappelevat varmasti sieltä neljänsäkkiin päästä. Niin joo, kyllä. Itse olen sitä mieltä, että täällä niin kuin Henri Heikkilä ja Juha Leskinen, Nino Muuruvirta, niin myöskin Jere Paananen, niin sitten lukkarina tämä nuori Elias Lahti, niin näiltä niin kuin vaatii tosi kovan kauan ja heidän niin kuin pitää sitä tulosta niin kuin ohjella siinä joukkueessa ja muiden sitten on tässä taustatukki, että niin kuin minun mielestä tappelevat sijasta neljä, mutta ei ehkä ole nousukandidaatti minun paperissa. Niin, muutamia tosi kovia yksilöitä, mutta tietä häntä. Pakkohan saa nostaa Kurhinen täältä esille sähisemässä siellä divarissa nyt tauon jälkeen. Toivottavasti hyvin sähiseekin, sitä pitää joku peli käydä katsomassa. Mikä on Haminan vahvuus ensi kaudella? Katsotaan, ymmärränkö mä mitään tästä. Mä näkisin, että tulevat varmaan tekemään ihan hyvin tilannetta. Tuolla on kuitenkin Heme Heikkilä, Lassi Vuorilla ja tämän tasoisia. Jos siinä jalkoja yhdetkin kahdet hyvät, niin varmaan mies on paljon kolmosella, mutta onko se kotona, niin en tiedä. Miten te näette? No joo, mä kans näkisin, että siinä on niinku se vaihtolyöntipotentiaali, niillä on hyvä. Että Hemehän varmasti ykkösarja parhaimpia numero 2 tai 3. Mutta sitten just se, että kuka siellä, riittääkö jalakoja ja ketkä siellä niin ne pinnat lyö. Itse olen ottanut, että missä vaiheessa Jere Paananen ottaa
stepi eteenpäin, että se on vähän niin kuin tuossa ollut ja että jos Jerekin siellä, että Jerellä on potentiaalia kans lyödä niitä juoksuja ja olla hyvää mailassa, että saa nähdä. Joo, sitä samaa on kyllä odotellut itse. Potentiaali, mutta ei ole vielä päässyt oikein kukkaan. Mitäs AJK? No ei, mun mielestä heillä riittää niin kuin tosi laadukkaan se ykköskeulla miehet sisäpelin osalta. Ja ok roolipelaaja niin kuin ulos on ykkössarja, mutta ykköset ja sisäpelin osalta tulevat rammaamaan aika pitkälti yhteen kärkkäisen tekemisen. No joo, varmastikin näin. All right. Mennäänkö eteenpäin vai tuleeko Haminasta vielä jotain? Ei tuu mitään. No niin, sittenpä mennäänkin. Ikallisten Tarmo tässä, kun on joukkue esillä, niin meikäläisille tämmöisiä tuttuja nimiä. Täältä on totta kai ikinuori Sampo Lähdesmäki, Teemu Lepistö, Joni Aalto, muuten aika tuntemattomia nimiä. Mimmonen joukkue on Ikallisten Tarmo? Ikallisten Tarmo on itselle tällä hetkellä täys kysymysmerkki, että mä tiedän, että Lepistö meni sinne ja huhu puhu, että Lankinenkin olisi palaamassa kehiin. En tiedä, vaikka julkaiset sopparia, mutta mitä on kuullut, että Lankinen olisi tulossa takaisin ja pelikentille. Ja paljonhan Ikallinenkin viime vuonna nojaa siihen Kankaanpää-yhteistyöhön. Että Ikallisillakin varmaan iso kysymysmerkki, että syöttääkö Paananen Ikallisissa vai että tuleeko Kamasta sinne sitten jollakin sopparilla vai joko Rassi raivaa itseänsä tuohon tappeleen tosissaan Itävalon kanssa tuosta superin paikasta. Mutta iso kysymysmerkki, että mikä se joukkueen tilanne tällä hetkellä, että hyviä kokeneita pelaajia, mutta riittääkö materiaali ja kestääkö paikat? Niin, kestääkö paikat vanhalla meillä? Ei kyllä, ei ottaisi lisättäviä, että todennäköisesti kokemuksella, muutaman pelaajan kokemuksella ja tuolla lailla niin välttävät karsinnat on minun näkemys, mutta ei kyllä herätä suuria tunteita. Tämmöisiä tunteita herättää, että viime vuonna kun käytiin Ikaalisissa, niin oli ainakin 48 astetta lämmintä ja ei pienintäkään tuulenvirettä, vaikka sinne järvenrannalla se kenttä onkin, mutta pakko nostaa, että oli tosi nätin näköinen paikka ja mukavan näköinen pesäpallokenttä siellä, mutta itse tästä joukkueesta, niin tällaista suorittamista, raapivat varmaan pisteitä vähän sieltä sun täältä ja ovat sitten se alemman porukan sinne niin kuin yläpuolella roikkuvat. Selvä. Se Ikallisista. Sitten mennään. Katoin tuossa vähän aikaa takaperin semmoisen videon, mikä on kuvattu, ei kun videon, kun elokuvaan ihan lähellä, missä itse asuin lukioaikana, ja tämä elokuvan nimi on Kulmanpallo. Oletteko katsonut mua sen elokuvan? Itse aivan huippu suomalaisia näyttelijöitä, missä on semmoinen kylä, kaupungin osa joukkue, mikä herättää tunteita ja fanitetaan, ja se on semmoista kunnon meininkiä, ja kyllähän tämä Jyväskylän Lohi on tämmöinen pesäpallon lajin sisällä oleva, minun mielestä kiva ilmiö, missä on semmoista niin kuin hauskaa fanikulttuuria. Viime kesä yli odotusten, mutta mites kesä 2022? Aika lähillä muutoksilla ne selvisi, että no lukkari tietysti vaihtuu. Mutta oliko hyvä vai huono muutos? Mun mielestä hyvä vai? No heittävämpi lukkari samalla lailla, sille ehkä, jos pistettäisiin ihan niin kuin viivalle vertailuun, niin ehkä niin kuin Hangasmaa jonkin verran siinä niin kuin menee eilen, mutta ja se mitä oli siellä superissa pääsi pelaamaan, niin Hangasmaakin otti siellä kehitysaskelia. Ja varsinkin vaihtotilanne pelaamiseen ja sitten on muutenkin on fiksu ja hyvä nollatilanne lukkari, niin kyllä mä väitän, että niin kuin vahvistui se lukkaripeli. Sitten semmoinen isompi miinus, niin näen tosiaan Ikaalisten kanssa vähän niin kuin päittäin vaihto
vaihtoi niitä lyöjäjokereita, että Lepistö meni sinne. Ja tuliko se Saarinen nyt sitten tuonne Lahden? Niin, joo. Minun mielestä siinä on kahden pelaajan ja välillä aika todella merkittävä ero, kun molemmat on lyöjäjokereita, niin Lepistö on todella paljon laadukkaampi kotijuttaja minun mielestä kuin Saari. No mitä ne semmoisen vaihoksen meni tekemään? Siinä taisi olla semmoista maantieteellistä tarinaa taustalla, että jos on elää, mä en siis tarkalleen tiedä, mutta mun mielestä se Lepistö niin kuin, siviilielämässä vaikuttaa siellä alueella, niin onko helpompi siellä alueella sitten pelata, että ei tule semmoista kulkemista. No okei. Okay. No Janne, mitä fiiliksiä sulla Lohesta ja ensi vuoden Lohesta? Lohia oli positiivinen yllätys lähinnä. Tuossa sen näkee sitten, että kun kausi lähtee hyvin ja Kurmos tulee. Ja... Niin mulla oli vähän yllätys, että se kumminkin loppukirisä se Lohen alkukauden Hurmos kesti noinkin pitkälle, että hienot fanit ja mahtava tämmöinen ilmiö ja Hurmos-joukkue. Ja itse olen vähän samalla mielellä tuossa lukkarihommassa, että pelillisesti varmastikin Hangasmaa on hitusen rantasta eellä vaihtotilanne pelaamisessa. Tämän nollatilanteessa taas niin Rantanenhan oli suvereeni siinä. Ja sitten ehkä isompana asiana kysymysmerkkinä nakkaisin siihen, että kun on Hurmosjoukkue ja Rantanen oli se sytyttäjä siinä, että onko hänkin ihan semmoinen sytyttäjä tuolle joukkueelle, niin epäilen. Että henkisellä puolella ehkä isompi se Rantasen poislähtö, mutta saa nähdä Lohikin, että kyllähän sinnekin niinku uusia miehiä niillä on ja Lankinenhan siellä on IPV mukana nyt, että niin kuin Luukkonen meni sinne sitten koppariksi. Ja... Hei, niin on. Jalat, että jos sitä Lankinen lähtee, Luukkonen tilalle ei korvannut samalla lailla. Ja... Ei kyllä jaloissa korvaa Tuomas Luukkonen. Niin. Sitten taas tullaan siihen, että edelleen suoraan sanottuna yksi vittumaisimpia paikkoja pelata se niin sanottu kaukalo. Että... Kyllä. No nähtiinkö viime kesänä semmoinen urheilussa joskus tapahtuva ilmiö, kun joku joukkue pelaa täysin yli tasonsa? Koska jos mä mietin, niin onko tässä edes neljän sakkiin sijoittuva joukkue ensi vuonna? Niin. No mä väitän, että jos ne niinku samalla lailla pelaisi. Nyt sinne tuli Matias Kauppista, ja, että siinähän on nyt jonkunnäköiset jalat sitten tilalle, mutta ei ole nollatilanteen purkaja ollut. Niin kuin koskaan sitten, niin. Että jos mietit, että miten ne niin kuin pelaisi, niin nehän se ulkopelin kautta niin kuin lähestyi hyvin pitkälti sitä, ja se just se nollatilanne, että mehän ei esimerkiksi päästy kentälle niitä vastaan ollenkaan, ja muutenkin voit niin kuin siellä kotikentälle ja sitten vieraspeleissäkin niin tiivistä ulkopeliä niin kuin pelaamme, ja sitten kun ne vaan sai varsinkin sillä ykköskeulalla sen miehen kolmoselle, niin siinä oli sitten Tajakka ja just tämä Lepistö, jotka aina ne tarvittuvat joukset löi. Ja sitten kun se Hurmos tarttuu tuollaisessa Hurmosporukassa muihinkin, niin sitten se rupeaa niin kuin kaikilla muillakin onnistumaan. Mutta kyllä niin kuin fiksusti ja omien vahvuuksien kautta oli rakentanut sen peli, että jos ne niin kuin jatkaa ja kehittyy entisestään niissä ja talvella keskittyvät sitten ei niin vahvoihin osa-alueisiin, niin voisin väittää, että jos samalla lailla se Hurmos pysyy, niin voi niin pärjätä paljon paremmin kuin esimerkiksi Hamina ensi vuonna. En pidä yhtä mahdottomana, että jos väli eri menee. Joo, ja sitten pitää muistaa tuo Hurmos ja ulkopelin kautta pelaaminen, niin sitten se sisäpelissä, että kun pelasi pääsääntöisesti vähän juoksuisia pelejä, niin Muilu kumminkin niin pelinjohtajana, niin mistä mä tykkäsin, niin se uskalsi viiä niin rohkeasti, että
ei ollut semmoinen kaavoihin kangistunut pelijohtaja, että se tehtiin se kolmostilanne ja otettiin sieltä se yksi pinna, että kunhan joku saatiin hinattua kolmoselle, niin Litlin kesämies Tajakka tulee sieltä ja lyö 1100 sauman puhki ja tai lepistö tuli, niin todella muilultakin hyvää pelaamista, ja varmasti ovat siinä 4 sakkia pyrkimässä, jos vaan samanlainen hurmus jatkuu ja samalla onnistuvat. Joo, no itse nyt vedän vähän puheitani takaisin, kun on tämä koko joukkuelista, niin joo, kyllähän nyt varmaan siinä 4 sakissa on ainakin kovasti taistelevat. Mikäs tämä on tämä aihe? Onko teillä tietoa, haluatteko puhua? Onko siellä nyt vähän niin kuin siellä Jyväskylässä jotain tämmöistä niin kuin ristivetoa, että siellä 2 eri seuraa yrittää oikeasti tosissaan niin kuin vie hommaa eteenpäin? Kai siellä on joku kilpailu menossa, että en tiedä. Minun mielestä ainakin Lohi on aika pitkälti eellä, jos heillä joku kisa on niin tässä. Toinen on alemmalla sarjatasolla ja toinen on ylemmän sarjatason kärkiotteluissa ja viime vuonna karsi superin paikasta. Niin jos heillä joku kilpailutilanne siinä on, niin ihan hyvin on Lohella pullotunnissa. Niin kuin tosiaan sanot, että semmoinen lähiöjoukkueensa ja niillä on se oma kannattajakunta ja ihan oma juttu, niin jos olisi Jyväskylän Lohi, niin en hirveästi tuijottelisi, että mitä se kirii niin kuin touhua. No ja sitten tässä pitää vielä muistaa, että mikä voi olla semmoinen yksi häiriötekijä Lohella, että mikä Hippoksen kentälle, mitä sille, jos se laitetaan jummi, kirittäret siirtyy Koskeharjulle, niin pääsetkö enää niin paljon ja laadukkaasti käyttäen harjoitusolosuhteita kuin ennen. Hmm. Niin, joukkueesta riippumaton seikka kyllä, mikä niin vaikuttaa pirullisesti. Tavallaan kun sehän on ollut Lohen NS omaa kenttä, niin sehän on pystynyt siellä olleen sen vaikka 2,5 tuntia, jos se vaatii, mutta nyt jos sinne tulee kirittärekki niin samalle kentälle niin, ja muut kirittäreen kaikki peet ja divariporukka ja superiporukka ja sitten Lohi ja muut junnuporukat siihen, niin ei siellä enää niin sitä 2,5 tunnin reeniä veetäkään, vaan siellä on se 1:30 ja lähe helvettiin. Kyllä, kyllä. Joo. Tuleeko Lohesta vielä juttu? No eipä oikeastaan. Paneille terveisiä. No, tonnin kaloille terveisiä, että ensi kesänä tavataan taas. Aatilla on sisäpidettä hampaankolossa. Ei ole mitään, se oli minun mielestä oli oikeinkin mukavaa. Okay. Mä voin sanoa, että kuinka sitoutunut oli yksi kannattaja. Me pelattiin silloin alkukesästä, niin pelattiin. Lohi oli Oulussa lauantaina ja sunnuntaina Simossa. Ja meillä oli vielä epäselvä, että saadaanko ottaa yleisöä. Niin oli käynyt lauantaina jollakin pikkupussilla Oulussa pelaamassa. Sitten lähti pikkupussilla Jyväskylään. Niin sunnuntaina aamupäivällä eräs Lohen kannattaja kävelee tuossa kylällä rummun kanssa ja kysyy, että mistä täältä saa kaljaa. Se oli käynyt Jyväskylässä, nukkunut 3 tuntia, hypännyt linja-autoon ja tullut linja-autolla katsoa sen meidän pelin. Täytyy jo hattua nostaa tuommoiselle fanikulttuurille. No kyllä joo, helppo nostaa hattua. Siitäpä voidaankin mennä selkeällä liukumalla tarinan kautta seuraavaan joukkueeseen. Ja tämä tarinahan liittyy vuoteen 2019, semmoinen tilanne, mitä olen kuullut joskus, mutta en ole nähnyt ehkä ihan livenä. Oli tämmöinen, että Huijon Pesiksen kanssa oltiin täällä kyseisellä paikkakunnalla, eli Kannuksella pelaamassa pesäpalloa. Ja aivan selkeästi piti meidän tämä ottelu voittaa. Ja aivan nahu 0-0 ekaa jaksoa pelata ja kukaan ei saa mitään aikaa. Ja sitten tulee harhaheitto kolmospesältä. No ei siinä mitään. Sittenhän siinä kerkee joku poika juosta kotiakin ja jotakin tällaista. Mutta koppari Eetu Iso-Hanni nopeinen kinttuinen nopeasti käy pallon poimimassa sieltä kolmospuolen taustalta. Ja pallo toimitetaan kotipesään, joka tietysti lukkari antaa sen syöttö tuomarille, joka katsoo ja toteaa, että väärä pallo. Ja ei mitään, ei kun rumpu laulamaan ja kaikki juoksee takaisin. Silloin joku alkulämmittelystä jäänyt pallo sitten ihan just siinä vieressä, minne se harhaheitto meni.
Ja vahingokseen Isohanne toimitti väärän pallon kotipesään ja hävisivät sen jakson siihen. Ja näin. Mutta kannus, jonkunlaista fanikulttuuria oli havaittavissa siellä, pieni pitää ja pesäpallo pitää ja millainen on kannus 2022? Niillä on ainakin laajuutta nyt, kun on yhdistänyt se Suomen sarja ja se edustusjoukkojen harjoitusringin yhteensä, että pystyvät siinä laajalta pyörittämään ja tarkkailemaan, että kelle niinku riittää. Siellähän lukkarina nyt on, lukkari on vaihtunut, tämä Joona Iivonen, niin ihan uskottava lukkari ykkössarja ja ei minun käsityksen mukaan mitään maata mullistavia muutoksia ole siihen joukkueeseen tullut, niin varmaan viime vuonnahan ne sinne välieriin pääsi, mutta nyt on semmoinen kutin, että ei ehkä ensi vuonna sitten välttämättä riitä, mutta niinhän se mua Olli Koskikin arvioi sen viime vuonna tippumaan sarjasta ja olivat vaan välierissä, että sitä ei koskaan kyllä tiedä, pian mennä ihan täysin lyttää. Joo, mehän tuossa Ollille vittultiinkin silloin, että lyttää sen ja mä olin jo palakkaamassa ennen kautta rekosta meille kakkospelijohtajaksi, mutta niin se vaan Eetu vei sen porukan tuonne pitkälle. Iso muutos vaihtuvuus on kannuksella on, että jos alkaa miettiä, ketä sieltä on tällä hetkellä pois, niin jos lähtee sitä keulasta menemään, että Tikkakoski pois, Savikosken Aappo pois, Vuolon Late pois, Salamella Jokke pois, Launonen, Mäkeelä, että kyllä siinä aika paljon jalakoja kanssa lähti pois, että toki siellä on, mitä nyt Eetunkin kanssa olisi soitellut, niin on siellä Hollantia, näitä tulemassa uusia taas, joilla on taas jalakoja paljon, mutta en ehkä tässä vaiheessa usko tai näe, että kannus olisi siellä neljän sakissa. Mutta kun tässähän vielä elää nämä, että käsittääkseni Kempeleen kanssa ovat tehneet farmisopimuksen, niin sekin elää vielä, että ketään sieltä sitten on tarjolla. No joo, joko en tiedä mistä puhun, tai sitten se on näin, mutta aika vaikea olisi nähdä heitä ensi vuoden ykköspesiksessä välieriä pelaamassa. On siinä, kun siinä on koko etukenttäkin mennyt uusiksi, että jos siinä pelasi kesäaikana Savikoskia, Launosta, Tikkakoskia, ne on kaikki pois siitä ja Sunikinhan kävi siellä ja ne on kaikki pois siitä ja hirvittävä määrä niin kuin juoksijoita pois siitä. Kyllä. Mikäs on hei tämä Puijonpesiksen entinen lyöjäjokeri Teemu Nivalan tilanne? Pelaatko vielä pesistä? No jos minulta kysyttää, niin ei ainakaan minun tietääkseni pelaa. Täällä Kuopiossahan se niin kalpasi. Jotenkin ootin, että se sainaa itsensä kannukseen kotikylälle, mutta ei ole tainnut vielä. Okay. Ei sainut. Ei sainut. Selvä. Se tuli sieltä. Kannus on jo sainannut itselle toisen lyöjäjokerin, mutta niistä ei puhuta vielä. Ai jahas, täällä on joku tämmöinen. Raution lisäksi. Niin. Okei, eli tämmöinen pommi on odotettavissa. Nyt ei muuten kuin ne kannuksen kuuluisat sometilit sitten seurantaan. Mutta ei ole mikään semmoinen niin Saloranta viime vuonna huusi ydinpommista, niin ei ole semmoinen. Ettei sieltä tulisi semmoinen pieni ja vikkelä ydinpommi tuonne niin. Kempeleessä. Vois äkkiseltä kuvitella. No hei, mennäänpä sitten semmoiseen, missä minä taas, jos tarinan kautta mennään, niin tässähän on eri värinen ja eri puolelta Suomea tuleva Sotkamo Jymy Jaguars, nimittäin Kouvolan pallonlyöjät. Näettekö itse yhtymäkohtia? No aika paljonkin. Kyllä. Aika paljonkin ja siellähän on hyviä nuoria jätkiä
paljon ja hyvänsä valmennuksen olleet monta vuotta pitkä se ero kulkenut niiden kanssa vissiin F-junnosta asti. Ja on varmasti ymmärtävä pelistä ja ihan semmoinen tosi jännä nähdä, että mihin paukut riittää. Ja sitten onhan se aina, kun katsoo tuota Kopla Superinkin porukkaa, että onhan sielläkin aika paljon sopparipelaa, että ketään siellä sitten pelaa tuossa divarissa. Kyllä. Mutta Elias Pitkänen, syöttääkö paljon divaripelejä vai rasituksen kautta sitten, että paljonko syöttää Superissa kesällä runkosarjapelejä ja siihen vielä P-pojat, niin saa nähdä. Vainiohan sinne meni Ulvilasta kans Koplaa, että varmaan jakavat jonkun verran, en tiedä mikä heillä on ajatusmaailma, mutta mielenkiintoinen porukka, että nuorta intua ja varmaan jalkava joukko. Ja tuossa kyllä pakko sanoa Pitkäsestä, en tiedä oliko vähän samaa efektiä kuin Aapo Komulaisella toissa vuoden playereissa, että tavallaan ei tunneta ja pääsee omia vahvuuksia pelaamaan vähän niin kuin puun takaa, mutta oli hei pikkusen valmista tekemistä ainakin parhaimmillaan tuossa Superin lavalla viime kaudella. Silloin kun käytiin Sotkamo-poikaan kanssa siellä ottamassa turpaan runkosarjassa, itse pelasin lähinnä bussissa korttia ja seurasin peliä aitiopaikalta, niin oli kyllä aivan niin kuin huippuliekeissä se äijä siinä pelissä. Ihan siis, saikohan ykköspalkinnon ja niin edelleen. Se on kovaa poika, että mitä tuossa nyt jonkun verran Meriläisen Ossinkin kanssa porissu ja se on kertonut niitä Eliaksen reenimääriä, niin en kyllä yhtään ihmetellä, että tuossa mennään. Okei. No AJ Kopla, mitä sanoo? No, mulla pakko sanoa ihan suoraan tässä, että en tiedä minkälainen joukkue se sieltä on tulossa, kun en niitä nuoria kaveria tiedä, ovat Suomi-sarjaa pelannut, ei ole ihan sama ikäluokka, että eli jos Pitkä se on nähnyt pelaava ja tosiaankin niin jo ykkössarjatasolla niin ihan kärkilukkareita, että mielenkiintoista tosiaan vaan lähteä pelaamaan, mutta vähän niin kuin Jaguarsi silloin alkuvuosina, niin näin kiusasin vaikka ketään joukkoita, että voi olla hyvin samantyyppinen, että voi joukkoetta kuin joukkoetta, niin voittaa jopa pelejä ja jaksoja, että mukavaa lähteä Kouvolaan pelaamaan ensi kesänä. Niin kyllä, ja niin kuin, onko varmasti vähän sellainen flow-joukko, kun on nuoria poikia, että sitten kun joskus käy se, että niska katkeaa, niin se näyttää rumalta se tekeminen, mutta sitten kun on hyvä päivä ja ollaan vaikkapa Oulua tai Puijoa tai jotain muuta lähtökohtaisesti ennakkosuosikkia vastaan pelaamassa, niin sieltä voikin olla aivan niin kuin suvereenia tekemistä. Juuri näin. Mutta se on vähän, nuoret jätkettä on virtaa ja silloin kun kulkee, niin kulkee, mutta se, että onko siellä niitä vastuukantajia sitten, että kun se lähtee väärille raiteille, niin onko siellä niitä kannattelijoita, että sitä mä vähän viittasin tuohon superikorttiin, että ketä sieltä on sitten mahdollisesti tarjolla. Että kyllä, kyllä. Ja yleensäkin, että pelaavatko vai lähtevätkö vaan ihan ajamaan näitä omia poikia, näitä kinnusia ja pitkäsiä ja pitäisi siellä näitä muita on. Mutta kovaa paikkaa on nuorillekin jätkille tämä ykkönen, että se tasaisuutta. Kyllä, ja varmasti Kouvolalla oli niin seurana jonkunlainen steppi, että en ainakaan muista itse, että siellä olisi divarijoukko, että ollut minun eli aikana tuossa Superin alla. Ei ole ollut, ja mä varmaan luulen, että niillä on vähän semmoinen tarkoitus, että tämä on tämä NS-kultainen ikäluokka, mikä se tämä nyt on. Eero mukana kulkenut, että ne haluaa, niin kuin, etteivät lähde muualle pelaamaan sitten. Että kyllä. Niin olen ymmärtänyt, että silloin kun noita superiaaleja, noita divarijoukkoja tehdään, niin siinä pitää olla sellainen selkeä näkemys, että meillä niin kuin luokkaa kolmeksi vuodeksi riittää omasta tuotannosta junioreita tässä pelaamaan, että me pystytään tässä niin kuin pärjäämäänkin ja että me saadaan pidettyä nämä nyt sitten täällä tämän avulla. Nimenomaan ja ajaa sisälle sitten antaa yksittäisiä pelejä sitten Superissa ja sitä kautta sitten ajan kanssa sinne ykkösjoukkueeseen sitten sisälle, että tämmöinen
näkökanta mulla on tässä, että joku tämmöinen, että ne hakkee niin kolmen vuoden päähän, kahden kolmen vuoden päähän, niin tätä porukkaa sinne edustukseen. Kyllä. Hei, onko täällä, täällä on jonkun sortin tupla buukkaus vai onko Pesiksessä kaksi Lassi Vuorella nimestä Tontason pesäpalloilija? Täällä on Lassi Vuorella niminen kaveri, lempinimi Valtonen, ulkopelipaikka koppari kautta linja, sisäpelipaikka vaihtaja kautta kotiuttaja ja tuossa Koplan ykköspesisjoukkueen mukana. No kun mulla on ainakin ihan puskista tuli, että se olisi siinä Haminan ringissä, että viime kaudella se pelasi siinä Koplan nousujoukkueessa tämä meidän tuntema Lassi Vuorella. Täällä Haminallakin Lassi Vuorella. Mulla on semmoinen kuva, että niitä on kaksi. Okei. En mene ihan takuuseen, että jos mä... Semmoinen muistijälki mulla, että niitä olisi kaksi. Ja sitten tämä, joka siinä Koplan nousujoukkueessa pelasi, niin että se siirtyi tuonne Haminaan. Noniin. Selvä homma. Lähdetään jatkamaan eteenpäin. Seuraava joukkue on meillä nimeltään Loimaan palloilijat. Minkälainen joukkue on Loimaan palloilijat? Jaa, aika lailla vissiinkin samoilla miehillä mennään pitkälti mitä viime vuonna. Että tuliko sinne Paunako, eikö Pomeli meni takaa? Niin se taisi olla. Mutta Pomeli sinne meni, joo. Ja Iivonen, nuorempi Iivonen, niin pelimies lautasen ääressä. Ja en tiedä, jotenkin nehän meni paljon nyt, kun Kalttonen tuli viime kaudeksi, niin jonkun verran se ulkopeli meni eteenpäin ja semmoinen ihan hyvää tekemistä, mutta jonkunnäköisen steppi pitää niin ottaa koko joukkueena, että nousisi sinne neljän sakkiin. Että ihan hyvä porukka, tasainen porukka, mutta semmoiset niin Malisella jäi viime kesä vähän piippuun ja Angervistoa siellä lyö hyvin. Että vaikea niin semmoista ihan selkeätä kuvaa saada joukkueesta, kun ei niin paljon ole tekemisää niiden kanssa eikä tiedä niiden toimintatavoista. Mahdollinen yllättäjä myös. Ja mitäs Aaji mieltä? Ei, semmoinen oma tuntuma jäänyt vaan siitä porukasta, että piru vaikkei saa selvää, että miten ne pelaa sitä peliä ylipäätänsä. Ei voitettu niitä viime vuonna esimerkiksi kummallakaan kerralla ja ei tajuttu voittaa joku varsellakaan niitä. Että en ole ikinä Loimata voittanut. Niillä on taipumuksia, että niin kuin potentiaalia pelata hyvin ja hyvinkin sitä pesistä, mutta eivät sitten. No, olihan ne pitkään viime vuonna siinä välieräkamppailussa mukana, että siinä keskikastissahan ne roikkuu, ehkä jopa ylemmässä keskikastissa. Ja siinä kai se on, jos ei, niin kuin Janne sanoi, niin mullekin aika tuntematon kulttuuri ja toiminta, että En tiedä siitä pitäjästä niin paljon, että pystyisi hirmu tarkkaan analysoimaan. Hankala joukkue pelaa niin vastustajan näkökulmasta. No otetaan nyt, kun on kerran tämmöinen kulma, että ette voittanut Puijo kertaakaan niitä viime vuonna. Miksi ette? No, kotipelissä ainakin, joka oli jälkikäteen, niin ei saatu miestä kolmoselle. Oli niin kuin, kumpikaan ei tainnut saada kolmostilanteita. Sitten ei, molemmat oli hitoon tiukkoja peliä, että molemmat pelasivat hyvää ulkopeliä. Oli vaan, siinä vaan kaveri pelasi hyvin ulkopeliä meitä vastaan. Sitten meillä oli se tuplareissu, niin se nyt oli muutenkin ihan katastrofi, että perkele hävittiin Ulvilallekin jakso siellä, niin ehkä se eka tappio meni johonkin latauksen piikkiin tai johonkin muuhun, mutta se oli itse asiassa kauden ensimmäinen tappio, mikä silloin siellä Loimalla kärsittiin, niin koko ajan tuntui, oli vain semmoinen niin kuin itsellä semmoinen tuntuma molemmissa peleissä, kyllähän tämä nyt kääntyy, kun ruvetaan pelaamaan, mutta sitä ei vaan tapahtunut, ja ne pelasivat riittävän hyvin sitten meitä vastaan.
Siinä ei semmoista niinku yksittäistä syytä, että pelattiin kyllä, he pelasivat hyvin omalla tasolla ja me pelattiin minun mielestä niinku huonosti molemmilla kerroilla. Okei. Onko siinä loppukannetti heistä? Joo. Kyllä. Sitten siirrytäänkin, ei varmasti kukaan väitä vastaan, jos totean, että siirrytäänkin sinne aivan sarjan kärkikamppailuihin ja tehdään se Oulun Lipon johdolla. Tämähän on aika kova nippu, onko oikeassa? Totta kai. Kyllähän Oulu, niin. Kyllähän Oulu on kova nippu on, että pois lähti Toikka meille, Salamela, vanhempi Salamela ja Allasuo tuonne Jymyjusseihin ja tilalle Pelekosen Makea ja sitten ne, niitä nuoria siellä. Siellä on hyvä poika tulossa se alaspäin Tino, joka pelasi jo tuossa viime kaudella joitakin pelejä ja sitten Aapo Hiltunenhan on nuori lyöjokeri ja varmasti lyö ensi kesänäkin pinnoa, että kova on porukka jälleen kerran. Onko nousu valmis? No en mä nyt ihan suoraan sano, että se ihan kävellen sinne menee, että kyllä niin tuossa tuo katossa vouhottaa tuo Suomen mestaripaita päällä, niin kyllähän hänenkin joukkueen niin laittaa aika kova taistelu niillä tulleen, mutta kyllä niin Lippo on siellä ihan ehdotonsarjan kärkijoukkueita, että kova on porukka ja hyvin johdettu joukkue, että mielenkiintoinen nähdä, että mihin kantaa sitten että, ja miten lähtee. Että Lippo ei varmasti tule kesäaikana pelaan NS-ohipelejä. Tai sillä, että ne heikollakin pelillä varmasti kairaa noita sarjan häntäpään joukkoita paljon pisteitä. Ja kyllähän Pelekone on varmasti lyö ykkösen aika kovat lukemat. Sitten taas, että silläkin on niitä miehiä ja sitten taas pukata siihen linjaan, että miten sä tavallaan löydät sen oikean kokoonpanon siihen ja pidät porukan tyytyväisenä, niin se on yksi semmoinen haaste varmasti heille. Miten Aidi, sä oot varmaan jonkun verran perannut tuota joukkuetta ja käynyt läpi, niin otahan vähän kiinni siihen, miltä sä niin sun silmään vähän niin syvällisemmin näyttää? No just näistä pelaajamuutoksista, niin Toikka tosiaan lähti hyvä linjapelaaja ja semmoinen profiili sisäpelaaja. Vahvistus on Simon joukkueelle, mutta jos sitä Liporosteria vertaa, niin on sitten heille niinku korvattavissa. Sitten Hallasuo lähti, Pelkonen tuli tilalle, niin minun mielestä no, nyt kun tässä tämä ohjelman luona, että Mutula heitetään ja puhuttaa suoraan sanottuna, niin ei kyllä esimerkiksi meidän joukkoilu viime vuonna millään lailla niin huolissaan Markus Hallasuon kotiuttamisvoimasta, että itse asiassa niin toivottiin, että se tulisi purkamaan aina niin ajolähtöjä, että kyllä niin Marko Pelkonen on niin ihan täysin eri kaliberi kotiuttaja. Minun mielestä varmaan siellä Lipossa ajattelivatkin niin, että vaan saadaan nätisti tämä Hallasuo siirrettyä, vaikka jonnekin muuhun joukkueeseen niin saivat, niin saadaan tämä Pelkonen tilaa. Että heidän näkökannalta on varmasti toivottu ratkaisu se. Sitten Oskari Salmela niin ei juoksu enää, on viime vuosina kulkenut hirmu kovasti, mutta varmaan sarjan paras ykköstilanteen purkaja, että siinä on niinku ja sitten todella hyvä kakkosvahti lähti niin
siinä ehkä niin kuin ottavat osumaan, mutta ketään siinä voi sitten tulla, tuleeko Kasperi Salmela numerolle 2, pelaako tämä nuori jo edellä mainittu alaspää esimerkiksi Keulassa vai onko niin kuin Niko JR mahdollisesti, jos on kunnossa, niin tuleeko numerolle 2 pelaamaan, että on niillä niitä vaihtoehtoja varmasti siihen ja ei ole semmoisia heikkoja lenkkejä kyllä käytännössä siinä porukassa nyt, että kova on rosteri. Niin ja paljon heillä riippuu sitten niin kuin katsoa niitä pelaajia. No Pirihän se on kans pois, että se on iso menetys. Mm. Mutta sitten taas katsoo, että Niko J ja Jokisen VP, että kunnossa ollessaan loistavia pelaajia, mutta kyseisilläkin herroilla vähän sitä loukkaantumishistoriaa, että miten sitten kestää paikat taas koko kesän. Ja sitten Salon tappi viime kausi tavallaan koko kausi pelaamatta ja polovin vamman jäljiltä ja Kemppaisen Jaakko samaa homma polovin vamman jäljiltä melkein koko kauan pois, että on siinä pyörittäminen, että mutta paljon tuo AJ:n kanssa samoilla, että kyllähän niin kuin Lippo voitti ihan kirkkaasti tuossa, että se Pelekosen saivat ja Pelekonen kumminkin, niin se ei ole yhden lyönnin lyöjä, vaan se lyö ihan ympäri kenttää 1000 ja 100, että kyllä siinä saa olla, jokainen ulkokenttä saattaa olla helisemässä. Mä niin kuin jotenkin näen, että Pelkonen tulee, tai sanokaa, ketä teillä tulee mieleen, kuka voisi haastaa vai voiko kukaan haastaa, mutta Pelkonen tulee suvereenisti voittamaan lyöjätilaston, näin voisin nähdä. Tulee lyömään aivan hävyttömät luvut tiskiin siinä. Sitten jos me mietin keskipetäjä, on mun näkemyksen mukaan aivan divarin parhaita lukkareita, eikö ookki? Kyllä. Vai on? Joo. Ja sitten mielenkiintoinen kysymys. Onko aika ajanut Jimistä ohi? Miten se Jimi pelasi siinä niin kuin teidän näkemyksen mukaan viime vuonna eessä? Onko sillä niin kuin annettavaa tuohon vielä? Itse näkisin, että Tino siinä varmaan alaspäin tulee pelaa eessä Polehmaisen kanssa. Että luulisin ainakin, että en tiedä, onhan Jimi pelimies, mutta mulla jäi itsellä ainakin semmoinen kuva, että ei ollut viime kesänä niin mintissä kuin edelliskesänä, että niin. Vähän niin jäi semmoinen valiokuva viime kesästä, että löytyykö vielä jostakin se polte ja halu tehdä niin paljon töitä, että pääsee siihen kuntoon. Että. Niin, loppukaneettina heittäkää, jos tulee vielä jotain mieleen, mutta onko helppo tiivistää, että jotain on mennyt todella pahasti vihkoon, jos tämä joukkue ei pelaa ensi kesänä superpesikseen nousemisesta tai ylipäätään divarin käytännössä voittamisesta tai siitä niin kuin ihan kärkisijoista. Kyllä. Pelaa. Niin, nimenomaan. Joo, no niin, sittenpä mennään eteenpäin. Meillä on 2 joukkuetta jäljellä ja mielenkiintoisia joukkueita. Täälläkin on paikalla tahoja, jotka jotakin näistä joukkueista tietävät, mutta sehän olisi aivan liian helppoa kysyä seuraavasta joukkueesta, esimerkiksi AJ:lta, niin ei voi kieltää puhumasta, mutta tehdään niin, että Jannen kanssa tässä lähellä nyt tulemme olemaan äänessä sitten, että otetaan kiinni Puijon Pesis-nimiseen joukkueeseen. Mitä se, Janne? Aina helppo Puija. Niin, aina helppo Puija. Miltä se Puija näyttää? Puijo on vahvistunut, että ainakin omissa papereissa, niin Puijo siellä on Lipon kanssa, joka minun papereissa tällä hetkellä pelaa siitä ykkösen voittajapaikasta. Että, saivat Riikilä on hyvä, sitten Paltanius, Toivonen, Lehtiniemi. Niin, tosi hyviä hankintoja. Ainoa, mikä vähän miettää sitten se, että näiden hankintojen mukana ei tullut jalakoja sitten, että en tiedä, minkälaisen hevoskuuri AJ on juoksijoille laittanut, mutta itsellä niin kuin tavallaan, jos vaikka miettimään, että siellä Penttinen, Märsylä, Moisio tavallaan
ne juoksijat, että niin kuin semmoiset selkeät tykkii. Kyllä. Että siinä, mutta se taas antaa sitten hommaa niin helvetin hyviä pelaajia, niin ei tarvitse juossa niitä välejä. Kyllä. Sitten lyöntipuoli vielä, että Laasonen Nivala pois, Turopainen vissiinkin. Mutta sitten VV Korhonen ja Luigi tuli sinne. Ja, että kova on porukka, että Pirinen hyvä koppari. Ja, mut pakko tässä muuten mainita, että miksi Moisi jota dikkaa. Se on nimittäin arvoja pesäpalloilijoita, joka on tajunnut pelata jääpalloa aikana. Että terveisiä sinne. Onko se joku jääpallomies vai onko se joku relevantti pointti? Eikö se Moisi ole pelannut jääpalloa Varkaavassa aikana? Oh. Itellä on myös jääpallotausta. No niin, sieltähän se sitten löytyy. Hei, otettaisiin tähän. Jos sulla on jääpallotausta, onko se tuttu tämmöinen kaveri kuin Jouko Saalman? Minkä ikäinen? Olisiko se 70, 75 tänä päivänä? Ainakin omien sanojensa mukaan pelannut joskus maajoukkoissa maalivahtina jääpalloa. Sellainen joensuulainen pesisvaikuttaja, aikamoinen persoona. Sitten, ja mun pitäisi tietää, kun itsekin on ollut nuorten maajoukkoissa maalivahtina. No niin, ei siis, sanotaanko, että tyypin tietää, niin en ihmettelisi yhtään, vaikka nämä olisivat ihan se omien juttuja. Ei mulla, jos suoraan sanotaan, ei mulla ainakaan nimi kerro mitään. No niin. Joo, ei siitä sen enempää, mutta joo, kyllähän tuota joukkuetta kun katsoo, niin Toni Toivonen täytyy mainita noiden viime aikojen niin kuin sisään tulleiden pelaajien myötä mulle itselle täältä. No kyllähän tuo näyttää lähes Oulun tasoiselta nipulta tai jopa ihan Oulun tasoiselta nipulta, jos me katson tätä pelaajalistaa. Kyllä, Surakka on hyvä lukkari. Erityylinen lukkari kuin keskipetäjä, mutta hyvä lukkari. Kyllä. Keskipetäjä, jos lähtee tällain perkaamaan, niin keskipetäjä on ehkä sähäkämpi, mutta sitten Surakka ehkä minun näkökulmassa taktisesti parempi lukkari. Joo. Tietyllä tapaa. Sitten etukenttä, pelaako Moisio, kuka kaverina, ei se. A.J. Aukasen. Hyvä kysymys muuten. Kuka on kaverina edessä? Mä veikkaan, että Paltaan. Onko? No mä voin sanoa, että Emeli Paltaan ei ole kyllä etukentällä. No, sen minä voin. Onhan se joskus pelannut siinä, mutta kyllä jos Emeliltä itseltäkin kysyttä, niin eikä ole parempi, että ollaan kuitenkin vähän kauempana kotipisestä. Niin se taitaa olla. No kerro nyt, kun jos olisi paikalla joku, joka tietäisi, niin kyllähän me siltä kysyttäisiin, niin kerro nyt aie, jos sulla on jotain näkemistä. No ei, siis mitäpä sitäkin. Siis Ilari Penttinen meni tuonne etumies ja sitten mulla on vielä tässä viritys, että tuleeko meille ihan tunnettu etumies vielä pelaamaan. Että tämä on vielä tämmöistä soutamista. Ei ole, että niinku, kyllä tässä vielä, vaikka nyt on jo tammikuun puoliväli ylitetty, niin on vielä kaikki pelipaikat ihan niin kuin selvää, että kyllä varmaan keväälle asti tässä niin kuin mietin ja pyörittelen näitä, ja että kuka pelaa missäkin ja onko mahdollisuus vielä saada joku pelaaja. Okei, no sittenhän minä ainakin täältä roskisti totean, että joskus olen kuullut sellaisen sanan, että mitä kauempana ongelma on kotipesästä, sitä pienempi se ongelma on. Ei liity omaan kopparihistoriaan kyllä mitenkään, mutta kuitenkin. Niin kyllähän tässä nyt kysymysmerkki on, jos Ilari siinä pelaa. Hyvä pelimies, mutta on vielä kasvamista mun mielestä niin kuin semmoiseen ratkaisijaan, ja että pystyy kovia pelejä pelaamaan. Nyt löytyy sitten yksi kysymysmerkki Puijosta. Mutta ehkä siellä ratkotaan sitä. Miltä se linja tulisi Jannen mielestä näyttämään? Siellä on muuten variaatiota sitten. Siellä on paljon variaatiota. Ja kysymysmerkkejä myös sitten, että miten AJ haluaa pelluuttaa, että kyllä. Onko Märsylä esimerkiksi silikka eteniä jokeri, että on varma. Halutaanko sitä numerolle sitten siellä kumminkin, niin kuin, jos pyöritte, että onko Lehtiniemestä ulkokentälle, että onko se yksi jokeri, mutta sitten siellä just Toivonen, Paltanius, Hämäläinen, Riikilä,
että siinä linjassa kyllä on miehiä, laadukkaita miehiä, että miten pyörittelee, niin voisiko sanoa näin, että onneksi itse ei tarvitse muita miettiä. Ja minä voisin täältä heittää mun näkemyksen asiasta. Me veikkaan, että tästä viisikosta löytyy ehdottomasti se 40-kymppisenä pelaasima. Paldanius, Valtteri Hämäläinen, Toni Toivanen, Tuisku Tuovinen ja Riikilä. Niin. Mutta että mitkä neljä se sitten on. Sitten kopparithan siellä on totta hemmetissä toi Valtteri Pirinen. Ja onko Okko Räty, Aji? No eiköhän Okko ja Valtteri ole siellä takana. No niin. Okei, Puijossa vähän tartuttiin pidempään, mutta ihan sama kanetti voisi olla kuin Oulu, että varmastikin pelaavat ihan tosissaan sinne superin noususta ja divarin kärjestä. Ja sitten hauska nähdä myös sitten, niin kuin tuo pelijohtaja vaihtunut Huttusta vastaan tuossa pelannut 3 vuotta, niin minkälainen AJ:ta vastaan ei olla ikinä niin kuin pelijohtajana niin kuin kohdattu. Että itselle ainakin on täys kysymysmerkki, että miten kyseinen herra pyörittää peliä. Että. Niin. Että Jaskaa tuntien ja AJ:ta jonkun aikaa tuntien, niin veikkaa, että ainakin räväkämpää tulee olleen. Niin jos ei peli, niin ainakin käyttäytyy. Niin, eli se ainakin oma kokemus, että kyllä Jaska aika vähissä on semmoinen räiskö ja yllätyksellisyys oli siitä hänen sisäpelin johtamisesta. No joo, kyllähän, mutta Jaskalla taas sitten siellä löytyi myös sitä yllätyksellisyyttä niin pesään niin tavallaan vientien suhteen silloin tällä, mutta se, niin semmoista, se oli aika suunniteltua se homma, että ei välttämättä ihan niin yhtäkkiä mennytkään vaistoilla, että napataanpa tuosta pikamerkki päälle tai jotakin. Että niin, semmoinen tuottaa pelisysteemiä. Niin. Ajatusmaailma. Se Puijosta. Sitten samaankin pataan toistepäin ja käännetäänkin Puijon pesiksen sivu Simon Kiriin. Minkälainen joukkue on Simon Kiri ensi vuonna? Stadion on ainakin sijainniltaan ja miljoiltaan mun mielestä upeampia, mitä Suomessa on nähty. Iso joki vuolaasti siinä virtaa. Ja muistan tämmöisen tapahtuman, en tiedä oliko osa jutun puolella, mutta Valtteri Hämäläinen löi 2019 kaudella kunnanjohtajan Mersun keulaan. Vähän nousi kolmosrajalyönti. Joo, löi. Muista. Onko siihen tullut se aita jo? Ei joo. Siihen se on siellä ne merkittävät auto, joka uskaltaa. Nykyään siinä vaan on semmoiset 800-luvun Nissanit sinne. No niin, kyllä. No Aiti, otahan kiinni. Minkälainen joukkue? Ei, onko ihan väärässä, jos sanoo, että ei niinku pois lähti, että ei kyllä. No Sami Ojala. Missä muuten Sami Ojala vaikuttaa? En olekaan löydetty tätä. Sami Ojala, mun käsityksen mukaan Muhoksella Suomisari. Joo. Oli viime kaudella, jäi vaan mieleen, että oikein kelpo niin kärki eteen ja oli minun mielestä siinä teidän porukassa. Ja, niin selkeästi nopein pesää välillä. Mutta sitten niin muuten aika lailla on runko pysynyt kasassa ja on niin kuin, nuori on se joukkue, niin ja onko teillä nyt, onko 4. vuosi niin kuin ykkössarjassa, niin sillä tavalla kun runko pysyy nuorella porukalla, niin siinähän niin kuin, kehittyy se pelaaminen niin kuin vuosien saatossa ja se niin sanotusti kukkaan puhkeaminen voi niin kuin, vasta olla niin kuin eessä päin. Sitten on tämä Hepo-Pekka ja nyt tuli toika Aki. Niin kuin hyviä tai kovaa luokan vahvistuksia tähän teidän porukkaan, semmoisia täsmähankintoja. Ja, niin minun mielestä, jos on niin kuin säilytty ilman karsimatta jo aikaisempina vuosina ja joukkue vaan kasvaa ja vahvistuu, niin oma oletusarvo on, että niin kuin parempi, tai niin kuin tuloksellisesti parempi kausi olisi niin kuin jo ensi vuonna niin kuin tulos. Onko tuossa Konsta Saaranen sitten vähän niin kuin hommattu se Ojalan tilalle siihen numerolle 1 vai mikä se rooli sitten hänellä on. Ja sitten täällä on niin kuin Raju Rajalana, tunnettiin myös aikana Haapajärvellä Joonas Rajala, että on niin kuin muutama kokeneempi kaveri siitä nuoresta ringistä niin kuin löytyy, että semmoinen hyvä balanssi on, että
sama homma varmaan niin kuin meille se kysymysmerkki, että riittääkö niin kuin oikeasti laadukkaat eteenit, että kyllähän eteeniä niin kuin voi olla, mutta ei juosta niin kuin kennoihin nopeasti, mutta miten sitten pesän välillä liikuttaa ja miten pitkään niin kuin se vauhti pysyy kesän edetessä. Että se on ehkä se, mikä itse nostosi eniten. Onhan tässä sitten kotiuuttajia, että Nousiainen ja Santeri Pulkkinen varsinkin pystyy vaarallisesti lyömään palloa. Niin nappulat on ihan siinä niin kuin minun näkemyksen mukaan hyvienkin tulosten suhteen niin kuin käsillä, mutta en tiedä. Minä sanon nyt Janne, että te ensi vuonna välierissä on, mutta karsinoilta nyt ainakin vältytty. Siellä on pari tämmöistä tuttua sukunimeä, mutta pelaajat ei ole niin tuttuja. Vertti Veittikoski, Julius Veittikoski. Onko nämä kaikki samaa poppoota tämän kolmannen Veittikosken kanssa? Veljeksiä. No niin. Okei. Koska me ehkä heittäisin, että koska tämä itse niin kuin joukkue ei ole välttämättä divarin tai pesisseuraajille niin yksilöiltään tuttu kuin Puijo, niin kyllä se Jannekin voisi tässä ottaa vähän puheenvuoroa, että kerro vähän, miten sä koet niin kuin teidän ensi kautta? No mä vähän tuo Aajin kanssa, tämä Ojalahan meillä olihan se ihan ylivertainen eteniä tuossa keula meille hyvää ja sitten no Karppisen Eera-Matti, kakkosvahti, no pelannut kaikki nämä 3 vuotta, että se on ulkopelillisesti kans iso tekijä meiltä pois, mutta toisaalta sitten taas, että meillä on siinä paikkaajat ja no, kyllä nyt etenemishommien kanssa, niin niiden kanssa nyttenkin viikonloppuna valmennuksen kanssa poristiin eri vaihtoehtoja ja kyllä siellä pelaajat tietää, kenellä on se etenemisvastuu, ja, mutta on ollut kyllä hauska seurata tuossa, että Vertti Veittikoski niin ihan omassa luokassaan koko joukkueesta kuukauden harjoitustuntin määrillä. Ja sitten kun puhutaan tuommoista 17-vuotiaasta jätkästä, niin jota saa parin kuukauden aikana, 3 kuukauden aikana, niin hirmustepit ottanut eteenpäin, kun sehän muillahan tarttuu niin kuin lihasvoimakin, kun ne kävelee vaan salille. Ja taitava poika. Ja kyllähän Toikka on ollut meille positiivinen, että mä niin kuin odotan Toika Akilta semmoista, niin kuin, miten mä sanoisin, niin kuin, tulee olemaan isossa roolissa meillä ykköskärjessä ja kaikki edellytykset. Ja on ollut minun papereissa monta vuotta, 4 vuotta jo sillä lailla, että miksei tuo lähe muualle hakkeen ykköskärjen paikkaa, että mullakaan harvoilla tuommoisilla, jotka pelaa 7-8, niin harvasta joukkueesta on kumminkaan niin paljon vaan itsellä ollut ennakkotietoja, mitä mulla on ollut Toikassa, että vaarallisuutta on ja on nopeutta ja on hyvä lyhyys, että tulee olleen isossa roolissa tuossa keulassa. Pulukkinen viime kesä viimeistään hyvää läpi murtovuosia. Nousee se Juuso lukkarina, niin hirviän työn tehnyt nyt tässä syksyn aikana ja oliko jopa 10 kiloa lähtenyt painoa tässä 3 kuukauden aikana pois, että sama tahti kun jatkuu, niin tulee olemaan ensi kesänä kova luu. Joo. Mulla on 2019 Simosta muistikuvaa. Puijon kanssa voitettiin kotona aika. Joku pätkä se varmaan. Kotona voitimme hyvin nahupeliin ja vieraissa otettiin pataan. Semmoinen niin kuin jotain vaikeatahan siinä oli sinä vuonna ainakin Simoa vastaan pelata. Että potentiaaliahan siellä on varmasti taustalla. Kuuluuko nyt? Joo, kuuluu. Tuleeko Aajilla vielä Simoa nostoa? No eipä ole sen kummemmin lisättäviä. Että mukavaa lähteä Simossa käydä pellämässä yksittäisen reissun. Sen verran voi
sarjan ohjelman laatijalle laittaa terveiset, että eikö tuo nyt olisi ollut fiksua, että käydään Oulussa ja Simossa samalla reissulla, eikä tuota bussilla sitten tuota kahteen kertaan, mutta nämä on näitä. Oho, no näin voisi itsekin kuvitella, että se voisi olla ihan suhteellisen järkevä. Tuota, mulla olisi tähän loppuun, tehdään sitä on niin pitkäksi mennyt tästä jaksoa, että otetaan se niin kuin nopeen kautta ja kaikilta meiltä neljältä. Saatte vähän miettiä, mulla on yksi juttu nimittäin siihen väliin, mutta kaikilta meiltä neljältä näkemys siitä, ketkä neljä joukkuetta pelaa näitä ykköspesiksen välieriä ja nouseeko ensi vuonna joku joukkue superpesikseen. Eli tämmöisellä kulmalla mennään. Jannella tippuu ainakin kuvaa, kuuleeko Janne? Ei tai kuule, mutta ei se mitään, koska tähän väliin mä alussa uhosin, että pitäkää välillä tuolla uunilla. Minä olen aina välillä ollut tässä kamera kiinni, niin onhan tämä nyt esiteltävä. Elikkä sieltä löytyy tosiaan Possu Kasleria, 3 tuntia haudutettua Possun Kasleria, paprikadippi kylkeen, kevyt kermaviiristä, kun dietillä on muutamia fetajuustokönttejä, siitä fitness-fetajuustoa, 5% vaan rasvaa niissä, ja tuommoinen perunakuutioista ja kukkakaalipalasista rakennettu, aivan rakkaudella uunissa paistettu, öljyssä kietastu kokonaisuus. Tämä lähtee ihan just tästä huiviin nimittäin, mutta sitä ennen meidän pitää käydä nämä divarin lopputulemat läpitte, ja minä aloitan. Katsotaan, saataisiko me tuo Janne tuolta kuuluviin sillä välillä. Minun mielestäni se menee näin, että 2 on selkeästi ylitse muiden, hyvinkin selkeästi, ja nämä joukkueet ovat Oulun Lippo ja Puijon Pesis, jotka tulevat jakamaan keskenään ensi vuoden ykköspesiksestä ja sieltä 1 ja 2 jommassa kummassa järjestyksessä. Sitten onkin pikkusen ehkä on jo variaatioita ja vaihtoehtoja, mutta minun näkemyksen mukaan se on näin, että Lohi ja Haapajärvi, nyt otetaan takaisin, Lohi ja Hamina tulevat ottamaan sieltä 3 ja 4 jommassa kummassa järjestyksessä. Ja koska Superpesiksessä on tällä hetkellä vähän vähemmän joukkoja, että kuin viime vuonna, niin mie en ehkä näe, että ihan kuitenkaan vielä nousee Superpesikseen tänä vuonna kumpikaan näistä joukkueista, mutta näen Puijon Pesiksellä erittäin suuren mahdollisuuden, jos pysyy porukka kasassa, niin seuraavana vuonna nousta Superpesikseen. Ootas, mä katson, kun Janne laittoi viesti. Kyllä on kuulemma kadonnut netti kokonaan. Noniin, no vedetään, katsotaan, jos se pääsisi takaisin sinne loppuun. Jos se ei pääse, niin sitten Jannen analyysit tältä osa-alueelta jää kuulematta, mutta mitenpä sinä näet AJ4:n kärki plus sitten nouseeko? No, mikäli on muuten sarjajärjestelmä ymmärtänyt oikein, niin ykköspesiksestä nousee väkisellä joku, kun tulee divaarivälinen finaali ja se finaalin voittaja nousee suoraan ja kakkonen pääsee sitten karsimaan superjengiä vastaan. No niin, sen verran otetaan takaisin, että asiantunteva podcast-hosti täältä kannustaa unohtamaan kaiken, mitä äsken sanoin, ja Puijon Pesis nousee superpesiksi ensi vuonna. Mutta Aji. Joo. Enhän minäkään, niin kuin tässä minulla on oltava semmoinen oletus, että kun Puijon peli johtaa, että me ja Lippo ollaan siellä finaalissa. Ja Lohi on, jos niin kuin pannaan järjestykseen, niin 3. Ja Hamina on sitten 4. En usko, että kyllä mä uskon, että Hamina niin kuin Alajärven kellistä. Kuitenkin meni se finaali sitten miten tahansa, niin ensi vuoden sitten se karsijajoukko, että todennäköisesti on joko Pattijoki tai Jymy, jos sitten niin minun mielestä on molemmilla joukkoilla ainakin tiukka sarja, kumpi tahansa joukko sieltä tulleekin, niin sitä karsinnasta, että voi jopa olla sellainen tilanne, että, tai täysin mahdollista, että 2 nousisi, mutta pakko vielä sanoa tähän väliin, että ja varmistaa kyllä Jannelta, että onhan se sarjan järjestelmä nyt niin, että divarifinaali voittaja nousee suoraan ja tuo kakkonen sitten pääsee karsimaan.
No meidän olettamuksessa se nyt ainakin on. Jannella on niin. Nyt mutta, niin, kyllä jotakin todella erikoista pitäisi tapahtua, mikäli ihan sarjajärjestelmä on tuossa, jos siellä joku muu olisi sitten se suoranousija kuin Puijo tai Oulu. Se olisi kyllä niin kuin ihan fantastista kautta vaatisi. No niin. Janne pääseekin nyt oikeastaan, et ole kuullut meidän veikkauksia ja analyysejä, niin pääset ottamaan kiinni tuoreeltaan. Eli viimeisenä lopputehtävänä oli 4 joukkuetta kertoa, ketkä pelaavat ensi vuonna ykköspeliksen välierissä, ja sitten kertoa nousijajoukkue tai joukkueet. No tuossa tuli jo selväksi, että Oulu ja Kuopiohan siellä on ihan pommin varmasti, mutta sitten ne seuraavat. Nehän tulee siinä on aika monta joukkuetta varmasti, jotka ne sitä tappelee, että Alajärvi, Lohi, Hamina, Loimaa. Ja kyllä mekin siinä, jos me vaan saadaan hyvää alakukaudelle ja saadaan semmoinen, niin kyllä me ainakin itse halutaan sinne 4 sakkiin, se on eri asia riittääkö, mutta Oulu ja Kuopio siellä on melko varmasti sitten siellä ykkösen finaalissa, luulisin näin. Ja toinen pelaa sitten vuonna 2023 superia. Mutta se on taas vähän samanlainen kausia tästä tulee kuin viime vuonna, että sinne 4 sakkiin on kova taistelu, mutta ehkä tänä vuonna niin ei ehkä ole niin iso ero sitten sinne sillä keskikastilla taas sinne alapäähän, mutta 4 sakkiin, niin jos pitää suoraan sanoa, niin kuin veikata, niin Oulu, Kuopio, Lohi, Hamina. No niin, no ne oli tismalleen samat kuin meilläkin, eli aika yksimielinen näkemys siitä. Kumpi nousee suoraan ja nouseeko toinen joukkue? Jaa, en tiedä. En oikeastaan ala tässä vaiheessa sanoa, että kumpi sitä nousee, koska loppukirja vielä enemmän kuin makusteli, niin aika lailla tasaväkiset joukkueet, niin se on sitten herran hallussa sitten ne ykkösen finaaliottelu, että kumpi sinne menee ja niin kuin suoraan. Ja kyllä mä veikkaan, että tänä vuonna tästä sarjasta nousee 2. Okei. Juman kekkaa, se on niin kova statement, että siihen ehkä päätetään tämän päivän pohdinnat. Ainakin jos tällä hetkellä katsoo noita tiettyjä superjoukkueiden rostereita, niin helvetin hyvät mahdollisuudet tänä vuonna on sillä ykkösen kakkosellakin tänä vuonna noussa. Kyllä. En jätän sanomatta, että kenen rostereihin mä tällä hetkellä viittaan, mutta minun näkemys. Okei. Hei, siinä on aika läpikuultava tsekki ykköspesiksestä ensi vuonna ja mahdollisesti siitä, ketkä siellä pelaa niistä kovimmista peleistä. Tuleeko teillä vielä loppuun juttuja mieleen? Mielenkiintoinen on myöskin ykkössarja pesäpallon osalta, että varmasti niin kuin yleisöön menevää pesistä on ja nyt on tosiaan niin kuin kärkijoukkoissa urheilullisesti satsattu taas ja on se minun mielestä divaarin, kärjen ja superin pohjaero on kyllä hiottu entistäkin pienemmäksi, mitä se on nyt aikaisempina vuosina ollut, että kyllä. Että vahva katselusuositus ja seuraamissuositus niin kuin lajin seuraajille myöskin miesten ykköspesissä. Yeah. Joo, ja tavallaan just tuo, mitä AJ sanoi, että tämä sarjan arvostus, että aika ponnekkaasti on tätä monta vuotta niin kuin tuonut esille, että tämä on oikeasti kovaa sarjaa ja hyviä pelaajia ja nousevia tähtiä ja on joukkueissa, niin kannattaa kyllä ottaa seurantaa, mutta kyllä mä myös peräänkuulutan mitä Vänskäkin sanoi, että kyllä seurojen itsekin pitää ottaa siitä vähän
että tuo esille tätä oman joukkueen toimintaa, että sitä kautta kun sä saat tuolla myllytettyä, niin se kiinnostavuus kasvaa ja varsinkin tänä vuonna, että monet sanoo, että ruutu on huono, että vie paikan päältä katsojia, mutta kyllä mä sanoin, että kaikki lisänäkyvyys, mitä on saatavilla sarjalle, niin se nostaa myös arvostusta ja veikkaan, että jonkun pelin, kun joku katsoo ruutusta, niin se on sitten kohta myös siellä paikan päällä. No ehdottomasti näin, koen vahvuutena. Onko se, eikös ole näin ja onko se julkista, että tulee jotain päälähetyksiä, jotain supermaanantai-matseja Divarista ensi vuonna? No nämähän on, kato, AJ satana soittanut Eroselle ja Tokkarille ja kaikki satana soittanut läpi, että heidän pitää päästä siihen monikameran lähetykseen. Varmaan tässä tulee vielä käymään sillä, että ensin AJ tai Hylykillä haastatellaan, sitten Santeri Haipuskin on vielä haastattelussa siellä vielä. Että sahalle terveisiä, että pääset. Kyllä. Kertomassa siinä näkemyksiä. Olisikin räväkkä tämmöinen divaariasiantuntija paneeli, että jos Superillä on Tokkareita ja Ojanperiä ja tämmöisiä, niin sitten kun me ei enää olla viuhkassa, niin siellä on minä, Anttila ja Haipus ja Hylkilä ruvettaan kiertämään divaaripelejä. Voisi olla varmaan historia raskaan kesä. Ja kostein. Niin, kosteinkin vielä. Ja sitten jos tämä kaikki näiden sivu, ei pelkästään lähetyksiä, mutta matkustamiset ja yöt jossakin Loimaa, Krouvi saa yötä. Niin. Kyllä. No mutta hei, minä kiitän kovasti tästä. Jos tämän paremmin jotkut käy ykköspesiksen läpi, niin call me maybe, niin voin todeta, että ei pidä paikkaansa. Tässä on Suomen paras ykköspesisanalyysi ja se oli siinä. Kiitos äijät. Kiitos ja moro. Moro.